Hitto, jos eihän tässä pysty pelaamaan. Se on ihan selvä, tässä vessoja tässä. No en mä en tossa tulee mitään. Niin, et ton pitää vielä, toi pitää johonkin laittaa. Se on niin korkea. Oi, ei. Toi. Kenen hanskat? Tässä on vuosi on tunne. Näinhän se on. Muistakaa kun me Sumilla oltiin kävelemässä ja vai tuotko me? Siellä jotkut kokkaamassa. Missä ne on? Mä menen dokumentoimaan. Siinä kaupaleessa käyttää. Kertokaa mitä te olette tehneet. Mä dokumentoin. Ei kun dokumentoin, kun pakkaan sämpylöitä. Wow. Ja Roy voi esitellä meidän jääkaappi, joka on täynnä meidän tavaraa. Tää on toi jääkaappi, siellä on ne meidän räpit. Miksi sä dokumentoida tätä? Eikä tässä meillä on räppejä tortilla. Sitten tässä meillä on räpit, siinä on kanaa. Mitä muut? Karrikastike tässä. Ja kurkkua ja tomaattia siinä. Siinä meillä on karrikastike, sinne voi laittaa ihan mitä haluaa. Ja lihapullia. Niin. Tosiaan tässä meidän kana. Yes. Herkullista. Kiitos. Ei se ole liikaa. On liikaa. Ei ole liikaa. Ei ole liikaa. Ei 2 missään euroa. 2 Eli euroa. mä lisään tähän nyt rapit ja sitten ton pohvelin sen Yes. euro. Siis toi japhame, mutta niinku... Koska minulla on kreppiroilta. Niin Ihanaa. Niin, minä... Missä se on? Missä se virtatappi on? Siis meillähän on näitä hienoja flyereita, joita Juha on meille tehnyt. Nyt lähdetään pyörähtää rautatieasemalla ja katsomaan, löytyisikö sieltä potentiaalisia asiakkaita tänään tai huomenna. Minä ja Keiju. Minä. Let's go!
flyeriin. Hei! Tervetuloa tänne meidän kahvilaan. Meillä on tänään täällä 90-lukuteema ja meillä on paljon erilaisia tuotteita. Tästä suunnasta löytyy meidän syötäviä. Siellä on vielä muutamia wrappeja jäljellä. Sekä hotdoggeja, karkkia, cocktailtikkuja. Sieltä takaa löytyy myöskin meidän juomat. Siellä on kaikennäköistä pientä niinku muumilimpparia, mikä oli 90-luvulla aika iso juttu. Sitten jos olette ihan vaan kahvia hakemassa, niin meiltä löytyy myös kahvia. Kohveleita me tehdään myöskin täällä meidän takana, että mitäs teille laitettaisiin? Käydään tästä. Saanko mä tällaisen sijadentin omaksi? Teettekö te ruokaakin, missä on raskaana? Mitä luulet? Jos meillä olisi tämmönen kahvila ihan oikeesti, niin pistettäisiin pystyyn tuonne, kävisitkö täällä? Ehkäpä. Hyvä on. Hyvä. Otit sen nyt tän nauhalle. Otit sen nyt, sano vielä ikään. Teko vielä kerran. Todella. And scene! Mikä siellä oli? Ai niistä. Me ei edes käytetty sitä, meillä oli tuo hienompi vohveri. Toi on vaan niinku Äänestä. Pilaattiin. Se on tosi oleellinen. Joo, mä näen jo. Sit mä aina meikkaan sua. Joo. No kun ei ananas, kirsikka ja appelsiini. Himmattiin hyvä ajatus. Mikä? Mä taas tehdä lähtöpainoksi. Tää on ei tarvitse. Selvä. Vai sä mehän voidaan spreipalata siellä sohvan. Siitä tuli kahvi. Mä kävin siellä. Hei, pitäisikö nyt lähteä? Mä kävin niistä käydä.
Viimeistä päivää. Mä ajattelin vaan sitä, että Matai hypnotisoitus. oleellista sillä, kun siis mietin tätä paikkaa, tämän paikan. Mutta ei mitään. Meillä tehdään niin, että jätetään euroja tänne. Mä otan mielellään sen vasta. Tosi saa siinä. Saa olla siinä kyllä joo. Eikä ne itse riittää. Kaikki hoitaa kaikkea. Viidakkokirjaa. What are you doing? Dokumentoi. Brought to you by